No, lelualan toimijana meillä on tietysti tärkeää, että me seurataan ihan jatkuvasti, mitä lelualan lainsäädännössä ja turvallisuusasioissa tapahtuu. Tunnen tuotteeni testin kautta me päästiin testaamaan tätä meidän omaa tuoteosaamista, että kuinka hyvin me omat tuotteemme tunnetaan. Ja kun me tehtiin tätä testiä semmoisella pienellä tiimillä, niin me tietysti keskusteltiin ja pohdittiin paljon niitä asioita. Ja ihan sieltä kysymysten lomasta sitten löydettiin myöskin meidän omaan toimintaan paljon kehitettäviä kohteita. Me halutaan olla vastuullinen yritys ja tämän tunnen tuotteeni testin kautta sen suoritettua me saadaan käyttöömme tämä tunnen tuotteeni logo, jota voidaan sitten käyttää markkinoinnissa ja sitä kautta viestiä meidän yhteistyökumppaneille ja asiakkaille, että yritys on vastuullinen. Mä suosittelen tätä tunnen tuotteeni testiä ihan kaiken kokoisille yrityksille ja kaikille tavaraliiketoiminnassa toimiville yrityksille, että se on todella hieno tapa ja hyvä tapa testata sitä omaa tuoteosaamista ja sitä kautta saa myöskin paljon kehittämiskohteita omaan toimintaansa.